Suuri adressi kerättiin Suomessa ensimmäisenä sortokautena vuonna 1899 vastustamaan Suomen suuriruhtinas keisari Nikolai II 15. helmikuuta 1899 allekirjoittamaa helmikuun manifestia. Silloiset ylioppilaat hiihtivät kylästä kylään keräten yli 500 000 nimeä muutamassa viikossa. Nyt perustuslain muutoksen myötä suomalaisilla on mahdollisuus tehdä kansalaisaloitteita eduskunnalle. Ensimmäinen tarvittavat yli 50 000 nimeä kerättiin turkistarhauksen lopettamista vaativaan aloitteeseen. Eduskunnalla on kuitenkin mahdollisuus jättää jollain verukkeella aloitteet käsittelemättä. Hyvällä tuurilla se ottaa esimerkiksi tämän turkistarhausaloitteen käsittelyyn ja sitten vielä parempaa tuuria vaaditaan, jotta eduskunnan enemmistö päättäisi lopettaa turkistarhauksen Suomessa. Mutta tällainenkaan ei ole kunnon demokratiaa, sillä hankkeen vastustajat voivat aina sanoa, että pieni ja äänekäs ryhmä on lobannut kansan tahdon vastaisen päätöksen läpi. Joten loputon juupas eipäs väittely asiassa kuin asiassa voi jatkua hamaan tulevaisuuteen. Sveitsissä on suorempi ja selvempi demokratia. Kun asiat viedään sitovaan kansanäänestykseen, asia tulee kerralla ratkaistua niin, että kaikki tietävät ainakin, mikä on kansan enemmistön tahto. Silloin kaikkien on helpompi sitoutua ratkaisuun ainakin niin pitkäksi aikaa, kuin mitään oleellista uutta asiassa ei ilmene. Nyt on tärkeää tehdä kansalaisaloite sitovien kansanäänestysten käyttöönottamisesta Suomessa. Muuten joka ikinen nettiadressi ja muu kansalaisaloite on hyvin suurella todennäköisyydellä melko turhaa puuhastelua, elleivät kansanedustajat huomaa jossain aloitteessa kenties hyvää populistista potentiaalia. Keisari ei suostunut ottamaan vastaan suurta adressia tuovaa lähetystöä. Nyt aika on toivottavasti toinen. Jos yli 500 000 äänioikeutettua suomalaista tai enemmänkin ilmaisisi halunsa saada vihdoin todellinen äänioikeus, eli oikeus äänestää asioista eikä henkilöistä, niin kansanedustajat toivottavasti ymmärtäisivät ajan muuttuneen. Ainoa tärkeä kansalaisaloite on nyt vaatimus suorista kansanäänestyksistä. Allekirjoita se oikeusministeriön kansalaisaloitesivulla, pankkitunnuksilla tai kerää nimiä tulostettuihin lomakkeisiin. Ohjeet ja lisätiedot löydät osoitteesta suorademokratia.fi.